Paritanssin portaat -nimisessä kirjassa kirjailijoina ovat olleet Anssi Kirkonpelto ja minä, ja rytmiikkaosuudesta on meille tänne kirjoittanut Lasse Raasikko. Tämä kirja on tarkoitettu opettajille, ohjaajille, mutta myös tanssijoille. Itse asiassa jokaiselle, joka on kiinnostunut erilaisista paritanssiin tai tanssiin liittyvistä ilmiöistä. Kehollisuudesta, rytmiikasta, erilaisista lainalaisuuksista, tanssin historiasta, musiikista, opettamisesta, oppimisesta. Melkein 500 sivua, aika painavaa asiaa löytyy tästä. Suurin osa on sovellettavissa ihan mihin tahansa tanssilajiin, eikä välttämättä edes pelkästään paritanssiin, vaan ihan oikeasti mihin tahansa tanssilajiin. Kirjan lopussa on käsitelty joitakin tanssilajeja, ja tähän kirjaan on valikoitunut ne lajit, jotka Anssilla ja minulla on ikään kuin niitä meidän omia kotilajeja, eli seuratanssipuolella vakioituja lajeja, niin niistä on sitten myös erilaisia asioita tuolla kirjan lopussa. Mutta muuten hyvin yleispätevää asiaa kaikille tanssijoille ja tanssin opettajille, tanssin ohjaajille, tanssin harrastajille ja tanssista kiinnostuneille. www.tanssionline.fi, sieltä löytyy kauppa, josta voi käydä tämän kirjan itsellensä hankkimassa.